Heipä hei! Ja jos näette olen lähempänä ruutua kuin normaalisti, ruudulla on paljon enemmän tavaraa kuin normaalisti, ja minulla on lasit päässä, se tarkoittaa sitä, että nyt teemme jotain tärkeää ja ihmeellistä. Me ohjaamme liikennettä taas tänään, ja tänään johdamme liikennettä Atlantassa. Ja Atlanta on maailman vilkkain lentokenttä, ja mä oon setannut tämän tapahtumaan, näin mä kello 15. iltapäivällä, joten tulee olemaan aikamoista haipakkaa. Jos katsotte kaikkia asioita, mitä minä striimaan, ja miksi te ette katsoisi kaikkia asioita, mitä minä striimaan, tai mistä minä teen videoita, niin näittekin, kun minä lähdin lentoon Atlantassa, ja mä odotin, että nyt näytetään, kuinka vilkasta täällä on, ja kuinka paljon täällä on jengiä, ja kuinka pitkään joudutaan odottamaan lähteä. No, ei tarvinnut pahemmin odotella, joten siltä osalta se meni pieleen, mutta nyt, kun olimme siellä aikaisemmin tuolla tavalla, oltiin tuolla tavalla yhden lentokoneen ominaisuudessa, nyt olemme siellä vähän niin kuin kaikki lentokoneet. Ja sama rutiini kuin viimeksi. Minä olen ground controller ja tower controller, ja teen tässä kohtaa mä luulen, että mä teen 4 ihmisen hommat, koska tosielämässä tämä puoli lentokenttää ja tämä puoli lentokenttää olisi eri kontrollerit ja myöskin nämä 2 rataa ja nämä 2 rataa olisi eri kontrollerit, joten lupaavaa. Ja taas kello muuten on just sen, ei kun ei olekaan. Katsotaan, mitä kello on Atlantassa nyt, että teekö mä tuon kellokonfauksen oikein? Atlanta Time. Atlanta Time Machine. No ei nyt sentään. Eli nyt siellä on 8. Eli mä laskin sen, mä en helvettiä. Ilman, koska täällä on näin rauhallista. Restart. Yes, I want to exit. Viimeksi jouduttiin restartaamaan. Kyllä mä oon hyvä. Niin hyvä tässä. Eli jos me halutaan, että on suunnilleen 4 iltapäivällä, me joudutaan laskemaan 7 tuntia taaksepäin. Eli halutaan, että kello on 15, niin sitten UTC on, UTC on plus 5. Elikkä miinus 5. Plus 5. Eli 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kello on 20, ei 05. Klikkaa. Mä olisin voinut tietysti startata videon uudestaan, kun mä mokasin sen näin tälleen, mutta miksi? Kyllä te olette tottunut siihen, että mä dorkailen nämä hommat läpi. Samalla näette, miten mä settaan nämä ruudut silleen, että mahdollisimman paljon informaatiota olisi näkyvissä kerralla. Tämä ei ole se kiehtovin osa ohjelmaa. Tiedän sen, tätäkin mä voisin leikata. Mut mä oon kuulkaas podcastaaja. Minähän en semmosin alennu. Hei, kato, se muisti. Noni. Mikä ei sii? Ei semmonen ole mikään oikee. Mikä on AC? AC 5372, taxi to runway 9 left via Lima. Delta 1116, taxi to runway 9 left via Lima. Mikä tää on tää AC?
Delta 1116, taxi to runway 9 left via Lima. AC5510, follow company. Tässä on nyt. Säädetään vähän mikrofonia, koska tää nyt. AC5510, follow company. Delta 1578, follow company. Sitten se joudut odottaa hetken, koska ei voida päästää kaikkia samaan aikaan liikkeelle samasta chydeemistä. Sinänsä se on helppo laittaa nämä menee noin leftille, koska se on vaan vielä Lima ja sitten antaa heittää. Ja mun laskeutumiset tulee 8 leftille ja 8 rightille. Ja Victorissa oli joku, että Victorissa ei voi mennä hevikoneet. Kuka sä oot? Missä sä oot? Mitä sä tuolla teet? Mistä sä meinaat päästä? Miten sä pääset tuolta? Kerrot sä tosta vaan. Mikä toi on? Citrus, aa. Delta 2066, follow company. Delta 2461, clear to land. Se kun on seurannut noita realistisia, tai ei realistisia, vaan oikeita lennonjohtojuttuja, niin se kyllä noi tietyt fraasit, mitä sanotaan koko ajan, niin ne kyllä tulee sellaiseksi, että clear to land on aika usein vaan semmoinen clear to land. Ja tää ei varmaan ymmärtäisi sitä. Citrus Niner 85, taxi to runway 9 left via Lima. Se on oikeesti Lima, ei Lima. Mistä sä meinaat päästä niinku täältä nurkasta pois? Kai sä sitten osaat. Kai se menee ramp vitosta. Se pitää pitää mielessä. Delta 1954, taxi to runway 9 left via Lima. Ja tuolta toi eka, Delta 1116, cleared for takeoff. Se saa lähteä heti, kun se vaan on valmiina. Citrus 197, cleared to land. Mutta joo, kuten huomaa, niin varsinkin lähtevä liikenne on tähän aikaan päivästä aika vilkasta. Ai se tulee tuolta! Hei! Hei hei hei! Se ei oikeesti mikään reitti. Delta 1954, you are going through a building! Yeah. I didn't expect you to understand. AZ2056, taxi to runway 9 left via Lima. Delta 1202, follow company. Delta 1202, follow company.
Delta 1423, clear to land. Herra Jumala. AC 5372, line up and wait. Herra Jumala, näitä on paljon. Mut se joudut ottaa ja se joudut ottaa, sinun ei tarvi ottaa. Delta 1400, taxi to runway 9 left via Lima. Säkin saat mennä. Delta 1127, taxi to runway 9 left via Lima. AC 5372, cleared for takeoff. Delta 1116, contact departure. Ehkä mä en saa sanoa 111 ihan noin nopeasti. Delta 1116, contact departure. Aikooks nää kolaroida? Nää kolaroida. Siinä on nyt kaksi konetta päällekkäin. Se ei oo koskaan hyvä. AC 5510, line up and wait. Hetkinen, onko se kaikki tossa samassa ryppäässä nyt? Hei! Jono ei toimi näin. Grafark, are you daring? Whoops. Pitäis nähdä, onko se nyt oikeesti ne dorkat niinku silleen kaikki päällekkäin vai onko se... Onko se... Joo. Kuinka monta konetta siinä on niinku... Siinä on päällekkäin. AC 5372, contact departure. AC 5510, cleared for takeoff. Ei siinä muuten mitään, mut kun mä en yhtään niinku sit tiedä, että missä järjestyksessä noiden tossa pitäisi olla. Hetkinen. Delta 239, Delta 2349er, taxi to runway 9er left via Lima. Delta 2429er, follow company. Delta 1902, follow company. Mitä nämä ASQ:t oli? Oliko ne niitä AC:tä? Delta 1578, line up and wait. Et sinä. Delta 1578, line up and wait. Kato, nyt se ymmärs. Mikä tää on tää haamukone tässä? Se on Delta 2066. Okei. Okay. Okei. Okay. Okei. Okay. Annoinko me tolla luvan jo takseilla? Delta 2429er, taxi to runway 9er left via Lima. Okei, okay, ja sä oot menossa mihin? Sä oot menossa tonne, okei. Okay. Näitä on niin saakelisti. AC 4961, taxi to runway 9er left via Lima. Tän takia tää on neljän ihmisen duuni oikeesti. Delta 1578, cleared for takeoff. Delta 1578, cleared for takeoff.
Delta 2066, line up and wait. Ja siis tää jono näyttää siltä, niin kuin tää olisi niin kuin maailman epärealistisen clusterfuck. Se on täysin realistinen clusterfuck. AC, voi vittu. AC5510, contact departure. Okei, okay, sit Citrus, mihin sit on menossa? Citrus 197, taxi to ramp via Echo. Miten se voi sanoa, saada tosta? Ja tämän mä mokasin viimeksi. Mä ihmettelin, että miksi mä en voi antaa hold shortteja, mutta mulla oli se väärin, että miten mä tota noin kerroin sen. Koska se on Citrus 197, hold short of taxiway Foxtrot. Delta 2461, taxi to ramp via Echo. Sitten myös tonne. Delta 2461, taxi to ramp via Echo. Okei, sieltä ei ole tulossa tolle niin äkkiä. Delta 2066, cleared for takeoff. Delta 2066, cleared for takeoff. Delta 1578, contact departure. Kuka on seuraava? Citrus 985, line up and wait. Okei, sitten. Nää saa odottaa hetken aikaa, koska ne ei ole menossa mihkään. Ja enks mä oon sulle antanut Citrus 197, taxi to ramp via Echo. En mä tainnutkaan antaa. Citrus 197, hold short of taxiway Foxtrot. Delta 1423. Aha, missä on? Okei, joku menee ympäri. Mä en kylläkään sanonut kenellekään, että go around. Ground collision alert, missä? Delta 1202. Okei, no niin. Tää on just tässä tää ongelma ollut aina, ja mä toivoin, että koska tää oli päivitetty, siitä, kun mä viimeksi oon tätä simuloinut, että ne ei enää, että ne osais jonottaa, mutta ne ei vieläkään osaa jonottaa, koska ne törmäilee toisensa peräluostereihin täällä. Mitä oikeassa elämässä ei kauheasti tapahtuisi, onneksi. Delta 1423. Taxi to ramp via Echo. Okei, ja miksi joku meni tota noin ympäri? Delta 2066, contact departure. Delta 2066, contact departure. Citrus 985, cleared for takeoff. Unhandled plane. Missä? Delta 2318. Mä en näe sellaista konetta missään. Tätä ei voi siirtää. Missä on Delta 2318? Delta 1400, line up and wait. Ei se... Delta 1400, line up and wait. Tuossa oli joku häikkä tossa. Miksi sä oot pysähtynyt siihen? Citrus 197, taxi to the ramp via Echo.
Joo. Tango? Mistä sä sait, mä sanoin tango? Mut joo, ikävä kyllä nää ei oo nää ongelmat näin kiireisellä kentällä vieläkään ratkennut, mikä on tosi kökkömökkää, koska tää toisaalta on kauhean hauskaa, kun tää on niinku silleen, että kaikkea tapahtuu ja kaikkea on ihan liikaa. Mä taidan luovuttaa tämän suhteen, mutta koska me ollaan mennyt vasta niin vähän aikaa, niin... Hei! Mä lensin Atlantasta Miamiin, joten vaihdetaan vasta Miamiin. Mietitääs. Jos jengi... Katsotaan sen karttaa. On aina hyvä katsoa karttaa ja olla suunnitelma. Ja mä yritän myös pitää sen aika realistisena sen suunnitelman. Oikeestihan samoja ratoja käytetään niin laskeutumiseen kuin nousemiseenkin. Mä päätin, että mä en tee niin just sen takia, että koska mä teen tässä kahden ihmisen tai useammankin ihmisen duunit, niin jotain armoa, koska tosiaan ei vaan ehdi puhumaan niin paljon. Mä en edes suunnitellut niin, että tota noin, mun, että tässä kävisi niin, että tota noin, mulla on molemmat paikat, mihin mä lensin silloin, niin tolleen hollilla. Voisin silleen, että laskeutuvat tulee 30 ja lähtevät menee. Lähtevät menee 26 leftille. Joo. Tai sitten lähtevät menee 27. Niin mä muuten teenkin. Laskeutuvat 26:lle, lähtevät 27:lle. Se on ihan realistinen skenaario. Tuossa menee papa hyvin, whisky. November Whiskey Papa. Tääkin on nyt hyvää sisältöä. Mut joo. Mä en oo pahemmin tällä... Tällä. Itse asiassa onkohan mä pal kertaakaan tällä tehnyt. No niin. Nyt mä voisin tietysti välttää noi jonot. No tää ei kyllä ole niin kiireinen tää mestakaan. Et mä voin, saatan välttää ne jonot ihan silläkin. Mut musta se on epäreilua, että toi homma kaatuu aina siihen. Tai ei aina, mut usein kaatuu siihen, että ne rupee törmäilemään toistensa perälohosteriin, mitä tietysti voi tapahtua oikeassakin elämässä, mutta ei ehkä ihan noin. Ja siitä ei ainakaan syytettäisi sitä, joka sanoo, että hei, me venaa tonne. Mä en käskenyt. Okei, mitä mä sanoin? Mikä mun suunnitelma oli? Että mun suunnitelma oli, että sä saat kiertää ihan helvetin kaukaa. Kyllä, se oli mun suunnitelma. Nautin minun suunnitelmastani. Katsotaas toi. Okei. Elikkä kun sä oot tuolla asti, niin sä meet November Whiskey Papa. Joo. Eagle Flight 3635, taxi to runway 27 via November Whiskey Papa. Zoomataan sitä vähän kauemmas. Mihin sä tulossa? American 63 cleared to land.
American 6-3 clear to land. Eli November menee tähän suuntaan, Mike tulee tähän suuntaan ja se on hold short of November. Jos ne on menossa tonne päin, niin ne menee Quebecille ja hold short of Papa. Tai sit se on Papa Juliet Juliet hold short of Whiskey on myös vaihtoehto. Täytyy aina katsoa vähän mihin suuntaan ne on menossa. Ja tonne se on Mike hold short of November. Joo. Sanoinko mä sen jo? Saattaa olla, että mä sanoin sen jo. Onko sillä mitään väliä? En mä tiedä. Mut vähän lepposampaa täällä. Vaikka ollaan jälleen kerran ihan keskellä. Hetkinen, 19, 18, 17, 16, 15, 14. Niin kello on 2. Ei kun 13. Se on ihan jees. Merkin on... Niin, se tässä myöskin epärealistista, että tossakin kun menee toi... On tulossa toi Merkin 6.3, niin se on heavy. Ja mun ei tarvi millään tavalla ottaa sitä huomioon, että se on heavy. Normaalistihan, jos sä oot heavy, niin sun call signissa on aina lopussa se heavy. Ja sit jos heavyn perässä lähtee toi pienempi kone, niin sitten se on caution wake turbulence, mutta ehkä se on ihan vaan ton puheen tunnistuksen helpottamiseksi se on niin kuin kaikki yksinkertaistettu siltä osin. Tonnekin font size plussaa. No onpas täällä nyt sitten lepposa. Where are all my planes at? Katsotaan, mä vähän nopeutan aikaa, niin... Wow. Where are all the planes? American 1818, taxi to runway 27 via November, Whiskey Papa. American 816, follow company. American ja Americant. JFK olisi hauska, mutta muistaakseni JFK maksaa. Katsotaas. Mikä? American 920, clear to land. Tower 2011 JFK. Fuck off! No en tasan maksa $17 siitä, että saa yhden lentokentän lisää. Seriously now? Mihin se menee? Se menee tuonne, okei. Okay. Pystynköhän mun... Se on ärsyttävää, kun mä en voi sanoa, että takseille sitä kautta ja sitten heti perään hold short of. Mutta semmoista se on.
Ilmeisesti Americanilla on täällä hubi, koska tässä on 5 Americania ja yksi Eagle Flight. American 531, clear to land. American 63, taxi to ramp via Mike. American 63, hold short of taxiway November. Tällä tavalla, kun ne pysähtyy tälle linjalle, niin mä päästän ne vasta, jos täältä on tulossa vaikka joku, niin ne ei sitten törmäile tossa, koska ne on vähän dorkia. Rämpeillä muuten on sitten vielä omat johtonsa normaaliolosuhteissa, niin. Mutta ne, jotka tulee tälle, niin mä voin lähettää ne two rightille alfaa pitkin. Yeah. That's what I'll do! Niin ne ei tarvi kierrellä näin kauhean pitkään. What a brilliant plan! Otetaan taas muutama lentokone lisää. Mikä on tää oikeastikin näin lepposa lentokenttä? Eagle Flight 3635 cleared for takeoff. American 36, continue taxi. Uh-huh. Missä sä oot? American 63, continue taxi. No niin, tässä on just se. Mä olisin voinut vahingossa lähettää ton tajuamatta, että se kääntyy just tohon. Nyt mä voin vaan jeesata, odottaa. Avianca, oliko se Avianca? Mä en muista, mitä nää on. Avianca 3221, taxi to runway 27 via Quebec 7. Eikö Quebec, no ihan sama. Voit mennä ihan mitä tietä sä haluut. American 575, taxi to runway 26 right via Mike Alpha Alpha. Ah jaa, no sitten. Sit sä et käytä sitä. American, mikä se on? American 575, taxi to runway 27 via November, Whiskey Papa. What? Lufthansa 460, clear to land. Lufthansa 460, clear to land. Käyttäytyy ihan oudosti tänään tää puheentunnistus. American 575, taxi to runway 27 via November, Whiskey, Papa. American 575, taxi to runway 27 via November, Whiskey, Papa. Finally! American 1818, cleared for takeoff. Eagle Flight 3635, contact departure. Missä oot menossa? Sä oot menossa tonne. American 920, taxi to ramp via Mike. No nyt se ymmärsi sen tämän Mikein kerrasta. American 920, hold short of taxiway November. Avianca 3221, line up and wait. Ei ottanut mitään. Avianca 3221, line up and wait. Onko kaikille tuleville annettu lupa laskeutua? On. Hyvä.
se delta jotenkin sotkee aina, koska tietysti siinä on se, että delta on myös yleinen täällä käytetty, että tuossa on deltaa vaikka kuinka paljon ja muuta, niin se saattaa sotkea sen tunnistuksen, veikkaisin. Avianca 3-2-2-1, clear for takeoff. Mihin sä oot menossa? Sä oot menossa tonne asti. Okei. Okay. American 535, taxi to ramp via Mike. Mun täytyy lausaa toi Mike tolle, koska muuten se luulee, että mä sanon lima, mikä on silleen. American 920, American 920, continue taxi. Mikset sä ota mitään? American 920, American 920, continue taxi. American 535, hold short of taxiway November. American 1818, contact departure. American 816, cleared for takeoff. American 816, cleared for takeoff. Aeromexico 423, taxi to runway 27 via Whiskey Papa. Avianca 3221, contact departure. Ja niin dramaattisia. Okei, okay. Goodbye! American 966, cleared to land. Tuolla on penalty box. Mä veikkaan, että se on lystikäs nimi semmoisella paikalla, että jos joku kone on vähän eksyksissä tai jotain, tai ylipäätään vaan jostain syystä se täytyy parkkeerata johonkin vähäksi aikaa, niin sit se tehdään tonne. Okay, American 816, contact departure. No niin, siinä saatiin vähän actionia. Mutta nyt on taas aika. Nyt on taas aika rauhallista. Mihin sä oot menossa? Vai säkin oot tulossa tänne? Miksi et sä mene tonne... Eikö se oli Lufthansa eikä... Kun DHL on se. Siksi mä ihmettelin, että miksi et mene... Kun tuolla on Cargo Area ja Cargo City. Täällä on FedEx, UPS. DHL ei oo. Ei oo. Mihin sä olit menossa? Sä olit menossa jonnekin hurjan kauas. Sä olit menossa tonne asti. Mites mä keksisin sulle, että sä pääset mahdollisimman kivasti? Missä kohtaa sä oot? Sä oot tuossa Juliet. Lufthansa 460, taxi to ramp via Juliet, Quebec. Lufthansa 460, hold short of... Eipä muuten... Eikö hehkeä? En mä voi sanoa sitä vielä.
mä haluan, että se pysähtyy ennen papaa, mutta jos mä sanon sen nyt, niin se pysähtyy tohon, ja sitten se ei pysähdy enää täällä. Kuinka pitkälle se on? Se on se helvetin pitkälle. American 535, continue taxi. American 535, continue taxi. American 535, continue taxi. American 575, cleared for takeoff. Ja nyt se on tuolla, eli mä voin sanoa Lufthansa 460, hold short. Lufthansa 460, hold short of taxiway Papa. Ja sä pysähdyit sinne. Great! You're doing fantastic! Vai pysähtyykö se? No pysähtyhän se. You're doing so fantastic, I'm about to cry. Lufthansa 460, continue taxi. Aeromexico 423, cleared for takeoff. American 575, contact departure. Lufthansa 460, hold short of taxiway Papa. Taas se pysähty! Taxiway Papa on tässä, sun ei tarvi pysähdellä. For fuck's sakes! Lufthansa 460, continue taxi. No nyt täytyy vaan niinku sitten muistaa, että täältä ei ketään pois ennen kuin toi on mennyt ärsyttävää. Sen pitäisi muuten olla Aeromexico. Se ei varmaan. Aeromexico 423. Kato, tunnisti se. Aika hienoa. Missä metsämme tonne? American 966, taxi to ramp via Mike. Otti silti lima. American 966, hold short of November. American 966, hold short of taxiway November. Aeromexico 423. No sit ei se nyt. Aeromexico 423. Ei saa.
Air Mexico 423, contact the departure. Meillähän on homma vähäs niin kuin hanskassa. On vaan kaksi konetta, jotka rullailee portille, niin eiköhän tässä ollut tarpeeksi tätä. Ikävä kyllä Tower 2011 ei vieläkään ole ihan niin kiiloitettu ja ongelmaton kokonaisuus, kun sen toivois olevan. Mutta joo. Oho, ei hierota mikrofonia. Kiitoksia seurasta tältä kertaa. Jos katsotte tämän lauantaina, kun tämän julkaisen, niin huomenna lennetään eeppinen äitienpäivän lento. Mä en tiedä vielä mikä se on, koska mä nauhoitan tätä tai kuvaan tätä muutaman päivän aikaisemmin, mutta se tulee olemaan ehdottomasti eeppinen.